Moi kaikki, täällä on Riponi ja nyt mä teen tällaista aihevideoa. Mä en oikein tiedä, miten mä kuvaisin, jotenka pistäkää kommentteihin alas, mitä ideoita teillä on. Ja mä voin kuvata siis tosiaan mun kahdesta lemmikistä jotain videoja. Mä voin kuvata postauksia ja maideita. Postauksen mä kuvaan ehkä tänään, koska mä menen tallille. Mutta pistäkää niin kuin kommentteihin alas, että mitä mä voisin kuvata, koska musta olisi vähän kiva tietää, mitä te haluaisitte, mutta mä en ole kauhean hyvä sarjoissa, että niitä ei ehkä kannata toivoa, kun mä en oikein keksi, mitä niissä sitten tapahtuu. Mutta pistäkää tonne alas, että nyt mä voisin kuvata. Okei, kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!